Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen kansanedustajaehdokas Uudeltamaalta ja tässä tulee muutama sananen julkisen sektorin häviikistä ja siitä, miten saadaan esimerkiksi sosiaali- ja terveysala pelastettua hoitajapulalta ja resurssipulalta ja miten oikeastaan koko julkinen sektori käyttää valtavasti rahaa ihan tyhjänpäiväisiin asioihin. Mä otan muutaman esimerkin. Nämä leimallisesti liittyy sosiaali- ja terveysalaan, hoivoalaan, mutta tämä pätee tietysti kaikkiin julkisen sektorin toimintoihin ja miksei myös yksityisen sektorin toimintoihin. Maltakaa kuunnella, tämä on hemmetin tärkeää. Säästöpotentiaali on yli 10 miljardia, reilusti yli 10 miljardia. Espossa Kilon terveysasemalla oli 90 päivän jonot vielä yli vuosi sitten, kunnes sitten ruvettiin rakentamaan tämmöistä tiimimallia, otettiin työntekijät mukaan prosessikehitykseen ja ruvettiin kehittää organisaatioja ja prosesseja. Kuinka ollakaan ö, nämä jonot painu ihan muutamaan päivään, eli käytännössä yksityisten terveysasemien ö, tasolle. Ja kaikki tämä tapahtui palkkaamatta lisää ihmisiä, käyttämättä lisää veronmaksajien rahaa, vaan pelkästään muuttamalla prosessia. Ja tämä on kaiken tämän säästämisen ja leikkaamisen ö, ytimessä, kun siitä nyt paljon puhutaan. Tehostamisessa ei ole kyse siitä, että vaikka hoitajat, sairaanhoitajat juoksisivat nopeampaa, vaan siitä, että heidän annetaan kulkea lyhyempää polkua sinne, minne heidän täytyy kulkea. Ja just näin tehtiin tällä Kilossa. Kysymys kuuluukin, että miksi näin nerokasta mallia, joka lyhensi kolmen kuukauden hoitojonon muutamaan päivään ilman ää, tota, lisäresursseja, Miksi miks tätä ei ole replikoitu kaikkialle? Miksi jokaisella suomalaisella terveysasemalla ei tehdä tismalleen samaa asiaa? Miksi missään on enää ö, käytännössä hoitojonoja? Kun meillä on selkeästikin keinot hoitaa tehokkuus semmoiselle tolalle, että nämä hoitojonot on, on, on tuota, lyhennettävissä näin lyhyen aikaa Ja kuinka paljon hyötyä siitä on, kun ihmisten vaivat ei kroonistu äh, jonoissa. Kuinka paljon hyötyä on siitä, että sairaanhoitajat saa tehdä työtä, millä on oikeasti tarkoitusta me, sitä heidän kutsumusta, ihmisten hoitamista, ihmisten äh, parantamista. No toinen äh, tuota, esimerkki Tampereen yliopistollisesta sairaalasta, Säästää 28 työpäivää vuodessa. Niinkin pieni asia kuin se, että, että sairaanhoitajilla paljon tulee kentältä, aina kun mä puhun sote-jutuista, niin mä saan soittoja, mä saan tuota, viestejä sairaanhoitajilta, että mitä kaikkea tyhjänpäivästä sairaanhoitajat joutuu työssään tekemään. Mihin kaikkien tyhjänpäiväiseen he joutuu käyttää aikansa kaikkeen muuhun paitsi siihen hoivatyöhön, mitä he haluaisivat oikeasti tehdä. Ja esimerkiksi taussissa oli homma se, että, että yhdellä sairaanhoitajalla kuluu keskimäärin 20 minuuttia, kun hän saattoi potilaan toiseen yksikköön. Ja tätä prosessia liinattiin niin, että siirrot tehtiin yöllä erillisen assistentin, eri, erillisen laitosassistentin ää, tuota, toimesta ja sairaanhoitajat saivat keskittyä omaan työhönsä, ja, ja sitten tuota, joku toinen teki tämän potilaan siirron. Ja 28 sairaanhoitajan työpäivä säästyi sillä. Näin pienelle asialle. Mutta tässä se huomaa, pienistä puroista, 20 minuuttia, yksi tämmöinen asia, mihin moni ei kiinnittäisi huomiota, mutta kun se tehdään oikein ja näihin kiinnitetään näihin pieniin puroihin huomiota, niin isoja asioita on saatavilla aikaiseksi. No seuraava esimerkki, kuopiolainen sairaala vaihto paperia kynään mobiilisovellukseen. Säästö jopa 600 tuntia kuukaudessa, eli noin 7200 tuntia vuodessa. Ja niinkin yksinkertainen asia, että kun aikaisemmin sairaanhoitaja on joutunut kirjoittamaan asiat lapulle ja sitten menee toimistoon ja siirtää ne tietojärjestelmään, niin nyt ne siirrettiin suoraan, siirretään ne tiedot tuota, tietokantaan älylaitteella. Käsittämätön juttu, että tänä päivänä, kun nämä, nämä on kaikilla taskussa, niin mukaan, miksi ei muka, miksei suoraan voi laittaa sinne tietojärjestelmää. Jälleen kerran, miksi tämä ei ole kaikkialla käytössä. Miksi miks me hidastetaan? Miksi me vaikeutetaan meidän tuota, ja hoiva-alan ammattilaisten työntekoa. Ää, no, ei kaikki ICT-kehitys on ollut hyvää, kaikki tietää apotia niin edespäin. Ää, ihan tovi sitten. Tuota, Reactor Health tutki, että, että jos tietojärjestelmät olisi sovitettu paremmin hoitotyön tarpeisiin, hoitajat voisivat käyttää joka päivä kaikkiaan tunnin ja neljä minuuttia enemmän aikaa potilaiden hoitoon. Ja tässä on se pihvi. Toinen, tuota muutaman vuoden takaa toinen tutkimus sanoi, että hoitajan työvuorosta kuluu pari tuntia tietokoneella. Ja tämä on se, mitä mä kuulen kentältä koko ajan. Kaksi ja kaksi ja puoli tuntia. Siinä hujakoilla on se, mitä menee tietojärjestelmien käyttöön normaalin tuota, sairaanhoitajan työpäivästä. Ja paljonko on 64 minuuttia kahdeksan tunnin työpäivästä? Se on 13,3 prosenttia. Sen verran hävikkiä kuluu minimissään tietojärjestelmien käyttöön näiden tutkimusten mukaan. Ja maksimissaan se on jopa 25 prosenttia tai jopa yli. Neljäsosa työpäivästä sairaanhoitajalla hukkaan. Ei semmoisen duunin, mihin hänet on koulutettu, vaan raportointityö. Ja mitä tämä tarkoittaa, kun laitetaan tämä ison perspektiiviin? No, jos, jos ja kun meillä on tälle vuodelle sosiaali- ja terveyshuollon budjetti 22 miljardia euroa, niin paljonko siitä on 13,3 prosenttia? Oletetaan, että tämä hävikki on kaikki. Se on melkein 3 miljardia euroa. Ja paljonko on 25 prosenttia? Se on ö, 5 miljardia euroa. Mitä kun tämä laitetaan koko valtion budjetin tuota, perspektiiviin? Tälle vuodelle ö, talousarvio on 83,5 miljardia euroa karkeasti. Ylärajalla Tämä, eli 25 prosenttia hävikkiä vaikka tähän hoivatyöhön verrattuna on jumalauta 20 miljardia euroa. Ja tuossa kolme alarajallakin 13 prosentissa se on 11 miljardia euroa. Tämä on se, meidän, meidän koko valtion budjetin alijäämä on se 11 miljardia euroa. Me käytetään pelkästään tyhjänpäiväiseen hävikkiin Täysin poistettavissa olevaan hävikkiin näin valtavasti rahaa. Jos me tehtäisiin asiat oikein, jos me tehtäisiin asiat järkevästi, niin meillä ei olisi näitä ongelmia. Meillä ei olisi mitään alijäämää. Kun sairaanhoitajat saisi tehdä niitä duuneja, mihin heidät on koulutettu. Opettajat saisi tehdä niitä duuneja, mihin heidät on koulutettu. Kaikki julkisen sektorin työntekijät saisi tehdä duuninsa tehokkaasti. Tämä on se, mihin Suomi, tämä on itse luotu ongelma. Suomi kompastuu tähän tehottomuuteen aivan täydellisesti ja samaa kuulee kaikilta julkisen sektorin työntekijöiltä tuolla kentällä. Aina kun otan kantaa julkisen sektorin hävikkiin, muuhun otetaan aina yhteyttä. joku soittaa ja mä sanon ministeriöistä, terveysasemilta, sairaaloista, oppilaitoksista, varhaiskasvatuksesta. Kaikki sanoo, että täällä on vaikka kuinka helvetisti hävikkiä. Käytetään aikaa ja rahaa ihan tyhjänpäiväisiin asioihin. Opettajat kertoo samaa, mitä sosiaali- ja terveysala ammattilaiset. Heillä menee valtavasti aikaa erilaisiin hankkeisiin, hankekehitykseen ja raportointiin. Erityisesti raportointi on se, mistä opettajat ovat valittanut tuolla kentällä. Nämä kaikki pitäisi käydä täikammalla läpi, ja se vaatii vaan paljon paljon parempaa johtamista, ja tietysti painetta poliitikoilta. No sitä painetta mä oon menossa antamaan, mutta aivan ehdottomasti olennaista on se, että miten julkisen sektorin johtajat tekee duunissa, ja sen takia on välttämätöntä, että virkasuojaa myös kevennetään. Ja semmoset johtajat, jotka ei saa tulosta julkisella sektorilla aikaiseksi. Ei saa näitä välttämättömiä rakenneuudistuksia, prosessiuudistuksia, kehitystä tehtyä niin suoraan luiskaan ja uutta tekijää tilalle. Ja varmistetaan se, että veronmaksajien rahat käytetään mahdollisimman tehokkaasti. Mä alleviivaan vielä tämän julkisen sektorin häviikin. Siis valtiolla on 78 000 ihmistä pelkästään töissä ja siihen äh, hyvinvointialueet ja kunnat päällä. Tämän julkisen sektorin äh, tuota, hävikki -ongelma lasketaan helposti yli kymmenessä miljardissa eurossa, mikä on jo alarajallaan suunnilleen sen verran, mikä valtion budjetin alijäämä on. Halusin vain sanoa, että nämä kaikki ongelmat on ratkaistavissa, kun me vaan keskitytään tekemään oikeita asioita ja annetaan riittävästi painetta ja, ja tuota, mahdollisuuksia sille muutokselle tapahtua. Ja tätä olen menossa eduskuntaan myös tekemään. Joten tällä kertaa täältä tähän, muistakaa käydä sunnuntaina uurnilla, palataan asialle. Somor.